Nyt on vähän jännää jo. Mikä täällä on? Eko. No niin. Mites täällä menee? Eka heitto jikauskurssilla ja niin. No siitä se tulee. Siitä se lähtee. No niin. Hyvä. Onneksi ok. Asiat. Kampi auki, saadaan vähän. Miten se lähti? Hyvin. Ensimmäinen heitto ja heti nappas kuha. Katsotaan. Mikäs sulla on fiilis? Hyvä. Sit se on alamitta, niin päästetään se varovasti kasvamaan ja toivotaan, että tulee isompana takaisin. Siitä. Nyt on 100-prosenttinen tilanne. Hyppäätä lopettaa. Niin. Nyt lopetetaan, niin tuo noin. Siitä on hieno jatkaa. Elikkä me ollaan tässä vähän kuhaa jikkailemassa ja tuo tuuli on vähän kova, mutta tässä pohjajikillä aloitetaan ja heitetään tota jikiä tonne ja annetaan se jiki mennä pohjaan ja otetaan 2-3 kelausta taas ja annetaan mennä pohjaan. Onko se kauhean vaikeeta hommaa? Ei. Ei oo vaikeeta hommaa. Et se on ihan hienoa ja näppärää. Se ottiko jo heti ekaa pomppuukin vielä se kala? Ei, kuka. Just sillä vähän ennen venettä. Joo. Se kävi siellä vaanimassa ja kurkimassa ja sit iski, kun alettiin olla hollilla. Hieno homma. Tästä jatketaan. No niin, nyt se pistää jo vähän hanttiinkin. Heti kun vaihdettiin vähän painavempaa ja eri väriin. Joo, niin se katteen niin se paino. Tuleeko se sieltä lainkaan? Tuntuuko vähän isommalta? No niin. Niin, aika hyvin. Joutuuko oikein kelaamaan? No niin. No niin, komia ja kampi auki, komia kala, se on mittakala. Aika hyvä toinen mittakala. On, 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 nyt on kohilla. Nyt taisi tulla ennätyskuha. Nyt tuli joo. No mut se oli toinen. Siihen, minkälaiset on fiilikset? Hyvät. Siinä vaihdettiin vähän taas jikiväriin, pistettiin vähän tommosta violettisävystä, vähän painavempi pää, kun on kova tuuli, niin heti nasahti. Joo. Komia kuha. Ei muuta kuin me saadaan siitä sulle fileet vaikka. Ja kala nousee. Kato, komia kala. Taitaa on muutama sentit edelliset. Onko muuten kellonajoilla mitään väliä? Ei oo niin kauheasti. Mä voin ottaa se sieltä. Se on oikein varsinainen niin. Kuhakuiskaaja. Kyllä. Ei huono. Komia. Onks tää violetti spiido? Joo, tässä on violetti spiido ja meillä on 12 rammanen jikipää siinä. Siinä. Eiks kuhaa jikkaaminen aika hieno homma? Oo. Kesäloma ja kuhaa jikkaamassa. Mikäs voi olla elämässä hienompaa? No ei oikeastaan mikään. Kyllä, se on oikein. Mikä täällä oikein viedään pientä miestä vai? Nyt on vähän jännää jo. Niin kuin vapo pystys vaan, niin tuo. Se väsyttää sitä valmiiksi. Onko jarru kauhean tiukalla? On. Mikä täällä on? Kuto on mikä? Nyt! Yes! Yes! Mikä on fiilis? Hyvä! Hei! Mä en oo kostaa tätä pois! Kato mikä kuha! Mäpä luulin haueksi sitä ennen! Mäkikki luulin! Poika! Äijä aika liekeissä! Mikä on fiilis? Hyvä! On! Noita ei moni oo kuule saanu! Ei! Noita ei oo moni saanu! Et sä ihan tuo! Sä tulit kuhakurssille ja oot ihan niin kuin ammattimiesten elkein. Mitä sä aluksi ajattelit, kun se iski kiinni? Mä ajattelin hyvä, että se on sellainen pieni, kun se ei ottanut mitenkään kovin kovasti. Nyt se lähti viemään perään. Ei aika alkoi lyödä niin kuin kaikki ennätykset uusi. Uusiksi niinko. Tuo heittämällä mun isoin kala.
Me päästettiin nyt tää iso kuha jatkamaan sukua ja se on tän järven hyvä geenipankki, eli me otetaan tommosia ruokakaloja, kilon kahden kuhia ja sitten me päästetään tommoset isot jatkaa sukua ja pitämään kuhakantaa hyvänä. Hyvänä. Onneksi olkoon vielä ennätyskuhasta. Onneksi olkoon. Joo, kättelyarvoinen. No, sulla on siellä violetti spiido. 9 senttinen violetti spiido ja 12 grammanen pää. Joo. Ei huono. Hei, tästä on hieno jatkaa. Ei kannata vaihtaa. Kyllä se on miehestä kiinni. No. Nyt sä vaihoit vähän jikaustekniikkaa, sä löit dropshotin välineet. Miltä se nyt tuntuu dropshotin jikkaaminen? Näyttää se kalamiehellä saalista silläkin tuleva. Eka heitto. Oliko eka heitto dropshotilla ja taas nappas? Niin on vähän pitempi vapa. No miten sä näit ammattimiehenä näet eroa tähän dropshottiin ja pohjajikkeeseen? On tästä tällaisen tuuliselkeen parempi tuntuma. Kyllä, kyllä. Elikkä dropshotis, elikkä pohjapaino. Elikkä kuha iskee aina päähän. Elikkä vaikka tuossa dropshotis on vaan tuo etukoukku, niin koukku on tuolla ihan kurkun perällä. Koukku sieltä pois ja... Mä voin ottaa sen. Op. Noi. No siinä on. Ot sieltä puolelle, patta puolelle. Siitä päästetään se kasvamaan. Loija. Näytäpä nyt kameralle, millainen se dropshotti viritelmä on. Elikkä siinä on paino. Siinä on jiki roikkuu siinä ja sit on paino tuolla pohjalla. Pohjalla heitetään tuota painoa ja nyt meillä on täällä järvellä, täällä on aika kova tuulenkäynti. Niin tuo, tällä dropshotilla me saadaan tuo jiki menemään helpommin tuolla pohjan tuntumassa ja se ei ole niin tarkkaa tää meidän uittaminen. Sinne vaan heittoa ja taas aletaan, annetaan mennä pohjaa ja sit kun se on dropshotti mennyt pohjaan, niin vähän värisytetään ja kelaillaan pikkuhiljaa sitä siellä pohjan tuntumassa ja katsotaan antaako ahti antimia. No, mikäs sua saa tämmösen nuoren miehen lähtemään kalalle näin kesäpäivänä? No ihan tälläin into. Into. Intohimo kalastukseen. Onko sulla kuinka monen vuoden kalastuskokemus? No kyllä mä oon ihan silleen suht pienestä matongella kalastanut. Kyllä. Isä ja äitin kanssa kulkenut kalalla ja sieltä se lähtee. Iskän kanssa mökillä. Kyllä, iskän kanssa mökillä kalastellaan. Se on hieno homma. Hieno homma. Ei mitään. Nyt on pieni evästauko ja syödään vähän ja jaksaa sitten taas kalastella ja tultiin vähän tänne tuulen suojaa syömään ja vähän tankataan ja se on vähän se vanha sanonta, kun kaksi nälkästä jahtaa toisiaan, niin ei siitä tule mitään, että syödään vatta täyteen ja jaksetaan taas onkin. No niin, kalaoppaat ja kalastajat tuli järveltä. Hyvää päivää! Ensinnäkin täytyy tarjota nuorille miehelle kättä. Onnittelut! Ja tiedätkö mitä? Tuu mun perästä tänne kaupalle. Mä vähän tuon haastattelen. Tiedätkö sä mitä? No. Mä kuulin, että sä sait minkä kokoisen kuhan tänään? No oliko se vissiin 5 kilon ehkä? Se on siis niin järjettömän iso, että moni ei saa semmoista edes joka vuosi, eikä edes joka 10. Niin onhan se semmonen temppu ja sä oot koko päivän tuolla tuules ja tuiskus kylmäs jaksanut olla, niin susta tehdään kalakingi. Tiedätkö mitä se tarkoittaa? Joo. Kalakingiksi pääsee ne kaverit, jotka jaksaa koko päivän eikä rutise ja pyytää kavereita kalalle mukaan, niin tässä on paketti. Onneksi olkoon. Ja saat tästä tuota lippalakin ensin. Sitten täällä tulee vieherasia. Mutta eihän tää sulle riitä. Kaveri, joka saa yli 5 kilon kuhan, niin tarvii kuhasetin. Elikkä Spintupe Pro Vapa, 2 metriä 40 senttiä, sillä voi tehdä kuhalle dropshottia. Siihen kuitusiima kela. Sit sä tarvit vähän kuhajikejä. Elikkä Sairan, tämmönen jikilajitelma. Sitten löytyy Fish Hunteri ja vielä Fish Hunter TT. Ja niitä siiman päähän
Ja totta kai päivän otti väri, eli Speedo. Tällä Speedolla se iso kala uutisten mukaan sitten tuli. No, sen lisäksi sä tarvit huppari, on tämmösiä kylmiä päiviä, niin sä saat laittaa sen päälle. Ja mitäs tässä isompia puheita, lämpimät onnittelut ja... Mies on niinku veistos. Tiedätkö mitä? Mun on mukava tässä isoskella kaverin vieressä, joka on saanut Eumerin historian suurimman opaskeikoilta saadun kuhan. Meillä on oma väki, on saanut isoja kaloja, mutta nyt asiakkaista sä sait sen suurimman ja sun kuva päätyy tonne hotellin seinään Hall of Fame-listalle. Ja ensi kesänä toivottavasti tuut uudestaan, niin tien vaikka tuo siellä sitten pistetään vielä isommaksi. Mutta nyt saat hei videokameralle kertoa terveisiä koko Suomen nuorisolle. Kaikki käykää kalassa ja olkaa ulkona. Näihin on hyvä yhtyä. Kiitoksia ja ei muuta kuin mukavaa kesää. No miten oppaan mielestä nuori mies pärjäs? No ei, nuori mies oli kyllä innokas. Eka heitto normijikillä niin nappas kuha ja eka heitto dropshotilla nappas kuha ja sit se veti vielä päivän isoimman kuha, että se tyhjäsi kyllä koko pajatso. No niin, näillä on hyvä jatkaa ja miten sä nuorten vanhemmille sanot, elikkä nyt kun hän tuli kalalle, niin hänen vanhemmat kiersi kahdestaan merikarvia, niin sä ilmeisesti toivotat lämpimästi tervetulleeksi kaikki. Kaikki lämpimäksi ja nuori kaveri sanoi mulle, että ei hän ole ikinä, että hän on tunnin käynyt jikkaamassa. Mutta kyllä se sen kertoo, että se on kaikki Eumerin kalavideot kattonut. Että sieltä saa aika paljon vinkkiä, että kyllä se oli ammattimies meidän veneessä, että ei sitä paljon tarvinnut opetella. Että se oli kaikki Kalakingin videot käynyt läpi ja tiesi jo mitä tehdään. Sitten jossain vaiheessa laitettiin dropshotti sille ensimmäiselle heitolle kuha. Se rupesi jo menee jo löyli vähän legendaarisuuden puolella. Mutta sitten tuli pieni hiljainen tauko ja se oli varmaan Kaarlon mielestä liian pitkä se tauko. Niin hän painoi siihen sitten tuommoisen vähän 80 senttisen kuhan tuohon möllykä siihen. Ja rauhallinen väsytys vielä tuottoi, se tuli oikein puolelle, niin tuuli painoi, niin mä menin haavi kanssa. Peräs Kaarloa seurasin ja sitten me napattiin se haavi. Ei se siinä sitten. Ja sanoin, jossain vaiheessa sanoi, kun kala oltiin jo melkein päästetty poieskin, niin se sanoi, että kyllä se vähänkään kättä väsytti sinne ja jatkali heittelemään. Hieno suoritus. Nämä on niitä päiviä, mitkä jää oppaankin mieleen. No kun keli ei ollut, tästä nyt ei oikein ymmärräkään, niin ehkä jotain videopätkää saadaan nettiin, niin siellä ei ollut näteen keli. Niin, vaikka se olisi ollut se ensimmäinen mittakala tai kaikkea muutakin, niin kyllä se syksyisen räntäpäivän muistaa sitten niin tämänkin päivän. Komea keikka. Paljon hymyä ja nauruu ja uteliasta miettivää kyselyä oli.